Mä uskon, että meillä tulee tapahtumaan semmoinen kulttuurivallankumouksen tapainen muutos. Niin kuin 60-luvun lopulla, 70-luvun alussa tapahtui tämä kulttuurivallankumous, jolloin kaikki niin kuin vanhat arvot vedettiin alas niin kuin jalustalta. Ja se oli mun mielestä, se perustui siihen, että se kulttuurin ydin, se arvoydin, joka oli uskonnollisperusteinen, niin siihen ei enää niin kuin tämä uusi sukupolvi uskonut, se sukupolvi, joka oli syntynyt sodan jälkeen. Se ei niin kuin uskonut siihen ja ne niin kuin tavallaan onnistuivat hajottamaan sen vanhan järjestyksen, mutta sen tilalle ei tullut mitään kovin vahvaa niin kuin moraalista arvojärjestystä, vaan pikemminkin sellainen niin kuin epämääräinen vapauden tila, jossa jokainen niin kuin itse voi määritellä sen, niin kuin mikä on arvokasta ja hyvää. Ja sitä on alettu pitää niin kuin kaikkein pyhimpänä asiana, että meillä on niin kuin yksilön vapaus ja se suojelee nimenomaan tämmöistä henkilökohtaista vapautta, että jokainen saa valita itse, miten hän elää ja mikä on hänelle arvokasta ja mikä on tärkeää. Ikään kuin luoda oman niin kuin moraalinsa, elämän moraalin, että ei ole tämmöisiä korkeampia arvoja. Ja nyt me nähdään, mihin se niin kuin johtaa. Että se johtaa siihen, niihin ongelmiin, joissa me nyt ollaan. Että kuitenkin tällainen vapauden tila ei ehkä sovi ainakaan koko väestölle. Mä oon kyllä sitä mieltä, että meidän täytyisi luoda myös semmoisia yhteisöllisiä järjestelyjä, jossa ihmisiltä velvoitetaan asioita. Että meillä on tavallaan niin oikeuksien ja velvollisuuksien välinen tasapaino on niin heilahtanut väärään suuntaan. Että ihmiset kokee, että niillä on vain oikeuksia, mutta ei juurikaan velvollisuuksia. Kun taas aikaisemmin ajateltiin aika lailla päinvastoin. Vielä 60-luvun alussa luonnollisesti ajateltiin, että jokaisen velvollisuus on niin pyrkiä tulemaan hyväksi ihmiseksi. Ja se nyt ylipäätään on se, mikä tästä elämässä on kysymys. Että ja sitten palvelee niinku yhteiskuntaa ja jos niinku toteuttaa itseään, niin toteuttaa niinku sitä muita varten, sitä omaa niinku lahjakkuuttaan. Ja tämä on mun mielestä terve lähtökohta. Tämä on mun mielestä niinku hukassa nykyisin ja oikein niinku, millään yhteiskunnallisella taholla ei ole niinku rohkeutta olla niinku, ottaa niinku johtajuutta tässä. Ei se kirkollakaan ei ole rohkeutta. Kirkostakin on tullut melkein enemmän semmoinen osa tätä hyvinvointipalvelujärjestelmää, että ne sitten tarjoaa siihen pikkusen enemmän, eli vähän sitä armoa myös mukaan. Mutta melko niin kuin semmoista niin kuin löyhää ja hyväksyvää se kirkonkin puhe on. Että semmoista niin kuin vaativaa moraalista niin kuin henkeä ei oikein ole niin kuin missään, että kukaan ei sitä hyvin selkeästi edusta. Ja mä uskon, että se kulttuurinen kumous tai käänne, joka tulee tapahtumaan, niin se menee siihen suuntaan. Me tarvitaan semmoisia arvojärjestelmiä. Et kysymys on niinku kulttuurista, sitä ei voi valtio luoda, eikä sitä voi tietenkään mikään tämmöinen kollektivistinen ideologia luoda. Nehän on katastrofeja. Mutta että kulttuurissa voi olla arvoydin, joka ikään kuin puhuttelee jokaista yksilöä niin, että jokainen yksilö sisällään tekee sen niinku moraalisen ratkaisun.